Just joo, on näin. Kävi muu. Jos ne on molemmat mussa, niin sama juttu. Nekin varmaan saa hiilattu. Siellä on se druidi. Mä yritän vetää tänne lossi. No mä tohon druidiin, taitaa olla hiileri. Joo, on hiileri. Putte. Nyt mä tuun druidiin. Tulee mulle joku. Se oli toi hiileri. Vähän Jonella kyllä ei. Toi parru on mulla, se varmaan spämmää vaan disarmata. Disarmii koko aika. Pitää vähän helpotu. Mä vedän kilpi kädestä. Nyt toi varro tuli mulle. Hoidin servissä kuolla, tää druid. Hyvä. Mitä innervakin? Rokue tuli tästä. Tuttu on pihalta. Sittenkin loppuu manat aivan liian nopeesti. Se on aina pömpölytys päämiin.